Moi, tämä on Hanska ja jääkiekon keskusteluohjelma, jossa ei ole vieraita. Minä olen Lauri Lehtinen, hän on Solmu Salminen. Joo, tukat on kammattu ja nenät on niistetty ja ollaan reenattu hienoja alkuspiikkejä tässä pitemmän aikaa. Ja nyt on todella kunnianhimoisena tarkoituksena taas tällä kertaa sitten analysoida Sotsin olympialaisten alkulohkot. Yksi kerrallaan käydään läpi jokainen maa ja käydään jokaisesta alkulohkosta läpi se iso peli, mikä ratkaisee suoran puolivälierän paikka. Ja pisteeksi päälle, koska me voidaan tehdä ihan mitä me halutaan, me laitetaan teille Framille yksi pelaaja jokaisesta joukkueesta, joka dominoi kenttää, vaikkei sitä itse tietäisikään. Tämä kyseisen hienon brändin nimi on Hanskaajien paskakaivuri. Kyllä. Aloitamme aakkosjärjestyksessä ensimmäisestä lohkosta, kolmesta lohkosta, A-lohkosta. A-lohkon suuri peruna kulminoituu USA ja Venäjän väliseen huimaan kiekkonäytelmään. Ja siitä oikeastaan pitää puhua nyt heti kärkeen. Joo, siis A-lohkohan on Venäjä, Slovakia, Amerikan Yhdysvallat, aikamoista änkyttämistä. Ja Slovenia sitten vielä siellä suurimpana ennakkosuosikkina. Mutta siis tämähän on ihan ilmiselvää, että nyt mennään niin kuin Venäjä vastaan Yhdysvallat. Mutta miten se peli päättyy, mitä siinä tulee käymään, kun meillä on joukkue täynnä NHL-pelaajia amerikkalaisella kulttuurilla ja sitten meillä on joukkue täynnä miljonäärejä KHL-stä ja NHL-pelaajia, jolla on venäläinen kulttuuri. Ja pientä poliittista painetta ilmeisesti. Pientä poliittista putinilaista 38 miljardin painetta. Mä oon itse sitä mieltä, että USA lennättää Putinin penkiltä heti kärkeen. Venäjä ei joutu kompastumaan näihin hieman etelämpää enää Euroopassa sijaitseviin Slovakian tai Slovenian, ei ole se ongelma, vaikka nyt kuinka olisikin kova paine. Käydään ne läpi kohta, siis siellähän on olemassa yllätysmahdollisuus, Slovakialla on siellä todella NHL-vahvisteiden puolustus, mutta kyllä se... Siis mutta USA-Venäjä, siitä on puhuttava. Se on se iso peli. USA kääntää peliä niin nopeasti, pelinopeasti, jalalla, pelirohkeasti, tämmöisiä meidän pelityylisiä termejä. Ne on älyttömän sopiva joukkue isoon kaukaloon. Niillä on Cam Fowlenin, Sattenkirkin kaltaisia puolustajia, jotka pystyy kääntämään peliä aivan valtavan nopeasti. Venäjä ei tule edes havahtumaan siihen, kun peliä on jo käännetty. Kun tulee pienikin vastahyökkäyksen mahdollisuus, niin jengi kääntää sen. Plus, vaikka Venäjällä on äärettömän fyysinen puolustus esimerkiksi Jemelinin ja kumppaneiden muodossa, niin USAlla on tämmöisiä David Packesin ja Dustin Brownin ja kumppaneita Ryan Kessleri ja Ryan Callahan ja valtavasti tämmöisiä liikkuvia, nopeita voimahyökkäjiä, jotka vaikka se peli painosi sinne Venäjän kulmaan omassa puolustuspäässä, niin joo, Venäjälle tulee siellä itku. Niin, siis sä siis yrität nyt sanoa, että Yhdysvallat haastaa, eikä vaan haasta, vaan vie Venäjää yksilötaidolla ja vie pelin Venäjän päätyy. Kun eihän sä voi, koska Venäjällä on ihan samanlainen tähtisikermä. Siellä on kokoonpanot kaikkia saatavilla, siellä on nämä Datsukit ja Putinit ja kaikki. Siis Venäjähän on kisojen isäntämaa. Omasta mielestäni valitettavasti. Tämä nyt ei liity jääkiekkoon kauhean paljon muuta kuin siis henkisellä tasolla, mutta kun nämä olympialaiset on miten mä lähtisin tätä purkaa? Kun siellä on siellä on painettu siihen kisatapahtumaan nyt se 30-40 miljardia euroa ja näistä on tehty poliittinen lyömäase. Vladimir Putin on henkilökohtaisesti jääkiekkomies ja on tehnyt sitä aikaisemminkin Venäjän järjestämissä MM-kisoissa ison aseen itselleen ja vallan näyttämisen paikka. Ja jääkiekossa olympialaisissa jääkiekko on semmoinen täydellisen framilla oleva laji ja kuninkuuslaji talviolympialaisissa, vähän niin kuin koripallo. Ja kun Putin tulee siihen ja se lyö kaikki peliin ja venäläinen media on valjastettu siihen ja tämä on joukkuenäytös, jossa Venäjä tulee pärjään ja haluaa pärjätä, niin Vladimir Putin varmistaa henkilökohtaisesti, että siellä tulee maksimieffortti. Siellä ei tulla juomaan mitään pepsiä vaihtopenkillä, vaan jos sä laitat niin kuin sen kisojen budjetiksi 30-40 miljardia euroa, miljardia, niin paljon siinä painaa, paljonhan venäläiset pelaajat saa bonusta, kun ne menee voittamaan sen kisa. Se voi vähän niin kuin laittaa ekstra motivaatioon ja ne tietää, että jos ne ei voita, jos ne pelaa yhden huonon pelin väärässä paikkaa, niin sitten tulee turpaa. No mä vaan näen sen sillä tavalla, että se on enemmän sellainen pelon ilmapiiri, joka on haitaksi. Tämä on nyt niin kuin näkemysero. Mun mielestä se on haitaksi, jos mietitään vaikka
Sergei Bobrovski, joka on Venäjän ykkösmaalivahti, niin hänellä on Vesina-kausi viime kausi alla, mutta nyt esimerkiksi alkukausi oli siis siihen Vesina-taustaan nähden aika heikko, katastrofaalinen. Nyt on niin kuin taas vähän sitä vanhaa Vesina-Bobrovskia nähtävissä tässä ollut viime aikoina, mutta bottom line on se, että siellä on ne karmeet paineet, niillä ei tule riittään esimerkiksi se puolustuksen jalkanopeus ja se kiekollinen pelaaminen, että kun sieltä tulee USAan... Venäjällä ei riitä kiekollinen pelaaminen. Puolustajilla. Niiden puolustus on älyttömän fyysinen, mutta se ei ole kiekollisesti niin timanttinen. Sinne tulee ihan valtavalla paineella USA. Ne on rakentanut tämän koko pelisysteeminsä Kanadaa enemmän. Kanadalla vaan on sitten niin kuin yksilötaito ja kaikki niin ihan valtava. Mutta se ei niin kuin sinänsä rakennettu mikään ison kaukalon pelaamiseen, se on vaan Kanada. USA on rakennettu, ne on nuori, liikkuva porukka, joka lyö Venäjän ihan ällikällä sillä nopeudellaan ja kiekollisella pelaamisellaan. No, sä varmaan oot sitä samaa mieltä, että on kaksi tähtisikermää. On, jotka ratkaisee mitalien kohtaloita. Kyllä, kaksi tähtisikermää, kyllä. Olemme saaneet yhtämielisyyden. Mutta USA on niistä enemmän sellainen kollektiiviporukka, jolla on tasaiset viisikot, jotka pystyy kaikki suorittamaan ja toimittamaan ja pistämään pelitapaa kentällä niin kuin aikaiseksi. Venäjällä loppuu laajuus. Mutta siis luuleksä, että siis Venäjällä on aivan järkyttävä määrä taitoa, järkyttävä määrä kykyä ja osaamista viedä se peli ihan kenen tahansa joukkueen alueelle, hallita peliä, pyörittää kiekkoa. Siellä on paljon KHL-pelaajaa, siellä on kulttuuri siitä, että pidetään kiekkoa ja uskalletaan palauttaa, uskalletaan hidastaa. Ja ne tietää myös itse sen oman heikkoutensa, ikiaikaisen heikkoutensa viimeisen vaikka 5 vuoden säteeltä, kun pelaajat on ollut samoja, että siellä aletaan sooloilleen, siellä aletaan juomaan jotain kola-iljaa, kaikkea muuta sooloilua siellä vaihtopenkillä ja ei pelata joukkueelle, ei tehdä jokaista asiaa joukkueen eteen ja pelata se turnausta läpi. Niin väitäksää, kun sinne heitetään Vladimir Putinin koneisto jyllään ja ne tietää olemansa sen koko kansakunnan yleisen arvostuksen mittari niissä kisoissa, että ne ei tajua, että nyt on muuten tehtävä jokainen asia oikein ja tämä on isompi asia kuin NHL. No, tulee olemaan niille pelaajille isompi asia kuin NHL se turnaus. Se on, mutta se on mun mielestä nimenomaan paineistava tekijä. Siinä vaiheessa, kun niitä laitetaan selkä seinään vasten ja aletaan miettiä, että no nyt muuten menee huonosti. Toi Putin kattelee jossain tiikerin nahkatuolissaan, sipsuttaa sitä leijonaa siinä, joka on siinä sen vieressä, niin harteille. Ja Putin murisee siinä kahtaa ilkeämmin kuin se leijona siinä vieressä, kun se on 3-2 USAlle ja niin. USA painaa ja ne pelaa hienoa kiekkoa ja venäläinen kiekkokansa buuaa ja mylvii. Se on niinku se, että se tulee kaatuun niskaan 10 KHL-pelaajaa, 15 NHL-pelaajaa. Millä ne tulee kasaan siitä joukkueesta semmoisen yhtenäisen? Täytyy myöntää, että siinä on mahdollisuus, että se koti-isännyys on se hitsaava tekijä. Jos ei se ole, niin Venäjällä tulee olemaan tosi vaikea kisat. Sinne tulee jotain seemineitä, jotka on varamiehenä otettu Sergei Soinin tilalle ja on alun perin valittu. Se on Showmin. No joo, se on eri keskustelun aika, mutta joka tapauksessa Seemin tulee näihin kisoihin. Pikkasen on tappi otsassa, kun häntä ei ole valittu ja hän tulee vähän sillain, niin kuin, että no, että ei mua olisi muka tänne edes haluttu ja nyt mä tulen tänne. Niin no hän ei ollut alun perässä joukkueessa, hänet on nyt niin kuin otettu niin sanotusti 15 hyökkäjänä mukaan. Että siitä tulisi joukkue, se on älyttömän haastava juttu. Piljalet Dinovi on kyllä niin kuin älyttömän taitava valmentaja, mutta se on ihan pirun vaikea yhtälö nähdä Mutta kun mä en tarkoita sitä, että niistä tulisi semmoinen joukkue, joka haluaa pitää leffailtoja ja syödä sipsiä keskenään jossain sunnuntai-iltana. Mä tarkoitan sitä, että niistä tulee joukkue siinä mielessä, että jokainen äijä tekee jokaisen pienen asian oikein sen 2 viikkoisen aikana. Jokainen hoitaa oman tonttinsa piste, että tästä päästään kuivin jaloin pois ja saadaan se kultamitali kollaan. Ja sit siinä on myöskin se semmonen Mother Russia-meininki. Kyllä no, siinä on kansallistunnetta ja tää on se iso tää pallo, mikä laitetaan pyöriin. Se on Venäjällä se. Iso pallo on se USA ja Venäjän keskinäinen niin. ottelu. Josta me mietitään, että ollaan nyt alkulohkoon niin, josta me mietitään, tässä, niin että miten siinä käy. Mutta siis mä oon sitä mieltä, että USA tulee painaan sen kiekon sinne Venäjän päätyy, ne näyttää mitä on jalkanopeus isossa kaukalossa, vaikka pelaajat on pohjois-amerikkalaisia, ne tulee olemaan todella lähellä yllättää näissä kisoissa ja painaa vaikka ihan tappiin asti. Mulla ei niin kuin tuosta USA-joukkueesta oikeastaan hirveästi mitään negatiivista tässä mietittävää.
ihan siellä loppukahinoissa saattaa olla, että vähän loppuu pala kesken, mutta Venäjää vastaan alkulohkossa, vielä kun se on pikkasen haparoiva se Venäjän paketti, niin mä luotan Yhdysvaltoihin niissä kahinoissa tässä alussa viimeistäänkin. Tuo on vaan niin huikea tuo peli, Venäjä ja USA, ja on nämä poliittiset kysymykset. Tämä on kylmä sota. Tämä on kylmä sota. Se on jopa mun mielestä voi sanoa, että se on alkulohkon mielenkiintoisin peli. Koska alkuasetelmat on täysin, me voidaan päästä jonkunnäköiseen erittäin suureen tasaisuuteen ainakin tässä, vaikka ollaan eri mieltä, mutta siis tasainen peli tulossa, toisin kuin Suomi-Kanada alku, siis totta kai Suomi kiinnostaa ja tolleen, mutta siis tästä ei tiedä niin pirukaan, että miten tässä käy, ja tässä tulee näkyy erinäköisiä venäläisiä kovia jätkiä siellä katsomossa, ja sillä tulee jollain iso merkitys siellä tulosten takana. Tämä on sellainen matsi, minkä mä merkkaisin kalenterilla aivan valtavan isolla kynällä esiin, koska kaikki, jotka tietää historiasta kylmästä sodasta jotain, tietää, että kun USA ja Venäjä alkaa tapella aiheesta X tiukasti, niin se on aika kovaa peli. Ja sitten mä haluaisin vielä tämän heittää Venäjän joukkueessa se puoli, että tämä NHL vastaan KHL. Tässä mitataan nyt myös sitä, että kummat niistä äijistä on kovempia. Koska KHL haluaa tehdä itsestään maailman kovimman kiekkoliigan. Ja NHL tason, yksilötason laskusta on puhuttu jonkun aikaa. Nyt siellä on Venäjän joukkueessa tämmöisiä kovia äijiä kuin Evgeni Medvedev ja kumppanit. Nikulini on tuolla Kasanista, nämä äijät on siellä. Ja sitten sinne heitetään Canadiensista Markovia ja Jemelinia. Kun sä puhut näistä Venäjän läskeistä, huonoista puolustajista. Ei, niin, no, läskeistä, ei, mutta että siinä joku jalkanopeus. Siis henkisesti läskeistä. No vähän on. Siis joo, mutta siis pointtina se, että kummat niistä tulee nouseen siinä semmoiseksi jenkit haastavaksi pakkipareiksi. KHL ja NHL. Se on aivan totta. Tässä on aivan älyttömän tiukka pari. Mä vaan uskon siinä, että USA tulee niin kuin näyttää niin kuin vähän niin sanotusti KHL:n aseilla Venäjälle sen, että mitä se on NHL-tasolla, kun tehdään oikeasti joukkuekonseptilla ja kiekollisella pelitavalla asioita oikein. Siitä tulee huippupeli. Meidän nimemät paskakaivurit eivät kuitenkaan edusta näissä jengeissä sitä kiekollisinta taitoa. Mun poimittu näistä kahdesta huippujoukkueesta USA:n puolelta puolustaja Brooks Orpik ja Venäjän puolelta puolustaja Ilja Nikulin. Sellaisiksi kavereiksi, joka kannattaa katsoa ehdottomasti, että löytävätkö tiesä taklaustilastojen kärkeen. Ilja Nikulinillahan on venäläisen propagandan mukaan maailman kovin laukaus, jopa siis kovempi kuin vaikka Juhani Tammisella tai Steno Zaralla. Mutta sehän nyt sitten nähdään. Älyttömän kova puolustaja, voittanut Venäjän mestaruuksia. Orpik on kunnon vanhan kansan junttura, joka vaan niin painaa menee. Ja nämä kaverit on tosiaan, nämä on vielä, nyt puhutaan oikeasti, me päästään kohta näihin parempiin maihin vielä. Joo. Mutta nämä on oikeasti, puhutaan nyt maailman huippupelaajista, joita ei olla otettu huomioon. Ja johonkin pörssiin nämä itseänsä räiskäsee nämä kaverit tuon turnauksen aikana, että joko jäähypörssi tai sitten tehopörssi. Ja kumpi erittäin hyvä huomioida esimerkiksi se, että Brooks Orpik on USA:n 87. eniten tehopistettä tehnyt puolustaja. Siis USA:n, siis Jenkkien sisäisessä pakkipistettä. Herää kysymys, mitä tämä äijä siellä tekee. Niin, sen voitte siis päätellä tässä kohtaa, mitä hän siellä tekee. USA ja Venäjän takana puhutaan sitten tämmöisistä rajanaapureista, kun Slovakia ja Slovenia, tästä nimihirveitä. Slovjasvk. Niin. Tämä on kaksi suhtkot pientä valtioa, jotka menee sekaisin vähän koko ajan. Mieti, kun aloitetaan Slovakia, ihan täysin heittopussi tässä seurassa, mutta jos se heitettäisiin vaikka Suomen lohkoon tai Ruotsin ja Tsekin kanssa, niin Slovakialla on yhtä paljon NHL-pelaajia kuin Suomella. Eikö se ollut, mitä se on, 14 ja 15? 14 ja 15, eli niin kuin teoriassa saman verran. Slovakia tekee tästä lohkosta omasta mielestäni siis näiden kisojen kovimman alkulohkon. Samaa mieltä. Joo, tekee. Ja siis vaikka nyt ei olekaan Slovakian pelit niitä kaikista kiimasimpia tässä alkulohkossa, niin kyllä hiki tulee kummallekin joukkueelle. Ja just Venäjä, jos siellä on jotain pientä asenneongelmaa tai ei ole konetta käynnistetty, niin Slovakia, kun vie tuossa alkulohkossa Venäjä edes 60 minuutin jälkeen jonnekin, niin puhutaan täydestä farsista ja skandaalista. Ja se on täysin mahdollista, koska Slovakiahan on aina ollut semmoinen työtelijäsjoukkue, vaikka siellä on pappoja ollut pitkän aikaa, mutta ne jotenkin aina kasaa semmoisen nyt suomimaisen joukkuehengen.
Ja siellä otetaan vetoja vastaan ja tapellaan ja taistellaan ja raastetaan, vaikka se peli ei välttämättä olisi kauhean slaavilaisen kaunista aina. Mutta siis mieti Slovakian puolustus nyt. Siellä on viisi ajia NRistä. Sä voit nää varmaan riitautat jotkut, mutta onhan nää nyt kovia ajia, kun siellä on Czechnohara. Se on translitterointikysymys, koska translitterointihan on täysin oikea kielipoliittisesti. No, voidaan keskustella tästä. Haara tai Zara, varmasti niin, ymmärrätte. Joo, Boston Bruinsin kapteeni, maailman parhaita puolustajia nyt ja aina. Sitten siellä on Martin Marincin, Edmonton Oilers ja pari Andreita lyödään sinne. Mes Saros tuolta Philadelphia Flyersista ja sitten Andrei Sekera Carolinasta. Okei, ei nyt ole Stanley Cup-kandidaatti, mutta kuitenkin. Ja sitten siellä on Lubomir Wisnowski. Ainoa ongelma tulee nimenomaan tähän herran Wisnowski. Hän on painanut 8 ottelua. Mä ajattelen, että Slovakia, että mikä on se ongelma. Niin ongelma on mun mielestä 3 pelaajassa, jotka on niinku niitä nimimiehiä. No Wisnowski, Kaporik ja Halak. On ne mun niinku missä... on kekäläisen ostoksen vielä. Joo, se on vaan valitettavasti on vaan sanottava, että Wisnowski ja Kaporik on palannut tätä kuvattaessa yhteensä 26 NHL-ottelua. Aivan valtavat vammat takana, että kun tullaan olympiajäille ja pitäisi pystyä kantaa joukkuetta, niin siinä ei saa olla pientäkään epävarmuustekijää. Se voi Slovakialla olla tosi iso juttu, jos vaikka Kaporik ei pysty tuottamaan sitä, mitä pitäisi koskaan jo pelannut. Jaroslav Halakhan on niin kuin parhaimmillaan aivan huikea maalivahti. Siis St. Louis Bluesissa, mutta Halak on myös erittäin ailahteleva maalivahti. Ja St. Louis Bluesin puolustus, vaikka Slovakialla onkin hyvä puolustus, ehdottomasti esimerkiksi Suomeen vastaavaa parempi, niin ei ole sitä lähimainkaan, mitä St. Louis Bluesilla on tarjota, ja mä en usko, että se ainakaan heikentää niitä mahdollisuuksia siihen ailahteluun, niin se tärkeissä, että siis Slovakia ihan selvästi jää tässä 3. Tuossa vielä toi maalivahtipointti, että Halak on todennäköisesti nyt se pelaava ykkösveskari, okei, siellä voi olla Budaj myös Peter Montrealista, mutta tässä on sekin ongelma, että esimerkiksi USAlla löytyy St. Louis Bluesin hyökkäyskalustosta toimitusjohtajat TJ Oshie ja David Backs, jotka varmasti tietää jonkun verran, että mihin Halakille kannattaa vetää. Se kannattaa myös ottaa huomioon, että miten jenkit ampuu Slovakiaa vastaan. Tuleeko sieltä jotain, että ammutaan pelkästään tuonne luistinten kohtaan vai hanskaa vai miten? Ja löytyy Venäjältäkin muuan nuori T-alkuinen St. Louis Blues hyökkääjä. Että sieltä löytyy siis St. Louis Blues hyökkääjä löytyy. Halakilla tulee olemaan niin kuin tiukkaa tämän kanssa, että miten pystyy pitämään sen pelinsä kasassa, ei ole helppoa. Et kaikin puolin Slovakia on, niin kuin, on kelvollinen joukkue, näihin olympialaisiin myönnetään, mutta ei vaan valitettavasti tarpeeksi kova. Että muissa lohkoissa pystyisi ehkä havittelemaan sitä kakkostilaa, mutta nyt sanotaan, että puolivälierät on aika lailla maksimisuoritus yläkanttiin. Vaikka siellä olisi Budaj-maalissa, niin siellä on silti tuolla jenkeillähän on toi Max Pacioretty. Joo, löytyy. Juu, näitä löytyy. Siellä voidaan katsella, mutta siis joo. Jep. Slovakia me niitataan siihen neljännesvälierä puolivälierä linjalle. Ehdottomasti Sloveniaa ei tarvitse niitata, niin siellä on Kopitari, Anse pelaa. Isä koutsaa. Ei, mutta heitäs ennen kuin me päästään vielä Sloveniaan, niin mitäs meidän toi paskakaivuri? Herra Jumala, suuri paskakaivuri jäädä ohi. Paskakaivuri haaste, ja se heitetään kovalle juntrolle nimeltä Dominik Granák, joka siis ei nyt varsinaisesti ehkä puhuta mistään fyysisestä uhasta, ja on se ehkä vähän ollut loukkaantunutkin, mutta puhutaan kuitenkin, että jääkiekkoilija parhaassa iässä, ja sieltä puolustuksesta heitetään, ja kovaa meriittiä löytyy, hän on KHL joulukuun puolustaja viime vuodelta. Että kannattaa seurata tämmöistä psykologista dominointia saattaa tapahtua. Ja siis sehän on aina äärimmäisen uhkaava, jos sukunimessä on kirjaa G. Se on, ja nimittäin siis Steno Tsaran jälkeen, niin kuin, ei nyt ihan johtava puolustaja, mutta niin kuin, muistaakseni vielä Raitin kätisyyskin löytyy. Niin kuin, oliko? En mä muista, mutta se oli Raitti tai Lefti. Se on todennäköisesti Ilveksessä varmasti osattaisiin kertoa Ryan Glennin kautta näistä asioista paremmin. Dominik Granák. Mennäänkö me vielä syvemmälle tähän lohkoon nyt tässä kohtaa? Slovenia vai? Niin, kyllä. Mä haluaisin keskustella, kun täällä sä heitit sen Anze Kopitarin sieltä Los Angeles Kingsin syvästä lännestä tulee huutelemaan ja hinaa joukkuetta aivan täysin. Tulee vähän mieleen toi viime vuoden
Saksa MM-kisoista, kun siellä oli Daniel Ehrhoff ja sitten joo, siellä oli kasa Sonta, joka ei saa yhtään mitään aikaa. No, se on ihan totta. Sitten se yksi kaveri on siellä tätä tätä. Niin on. Eihän se ole heidän liho, mutta siis yhden ajan varassa. Jep, ja isä poikasuhteen varassa. Isä koutsaa ja Anse pelaa, jos pelaa Esa Tikkasmaisella syötä vain paremmillesi tyylisellä taktiikalla tai vähintäänkin edes samantasaisella, älä syötä huonommille taktiikalla, niin ei tule kovin montaa passia näissä kisoissa. Että aika heikossa on. Täytyy muistuttaa tämän kohtaan joukkueesta löytyvän myös Zika Jeklicin, joka varmasti Porista muistetaan alkukaudesta, siirtyi Saksan pääsarjaan kesken liigakauden, niin on siellä piste per peli paukuttanut. Voi olla näissä olympialaisissa ihan kuitenkin näkyville. Mutta muuten kyllä Slovenian joukkueella tekee tässä Sotsin alkulokoista kaikista kovimmassa aikassa muuten tiukkaa. Kuka olisi Slovenian kovin kaivuri? Kovan ja aina vaarallisen Slovenian kova paskakaivuri on Sabahudin Kovačević, joka siis pelaa Kazakstanin pääsarjaa aina vaarallisessa Sary Arka Karagandassa. Eli siis Sabahudin Kovačević, Sary Arka Karagandan huikea profiilipelaaja. Siis profiilipelaaja tekee paljon pieniä asioita oikein. Erittäin iso, tää on myöskin raitin pakki, eli kätisyydet mätsää, saa ylivoimavastuuta, 190 senttinen junttura, ja plus-miinustelastossa ei ole kuulemma 3 vuoteen ollut miinuksella, että ihan nyt ollaan jossain todella kovan pelaajan. Löisimme rahojamme sen puolesta, että näissäkin kisoissa plus-miinusmerkkinen on tilasto, kun pelit päättyy näin, melkein voisi sanoa. Kazakstanin pääsarja on näin. Sabahudin kovassa. Jätämmekö Sarjuvaraka Karakandan profiilipelaajan jäljiltä A-lohkon tähän? A-lohko on käyty. USA, Venäjä, sinne katseet.